No niin, oikein hyvää ja rapsakkoa lauantai-aamu. Tai mitä se nyt on silloin, kun se katsot tätä videoa. Tänään katsotaan, että minä vetäsen slicea tuolla näillä apureilla viilatulla terällä. Ja sen jälkeen minä vetenpasen vielä käsin sitä ketjua tuon Hytösen Sami ohjeella. Että me pistän purupiikkiin vähän kaltevuutta ja sitten aukasen nuo pohjat tuolta ketju siitä terähampaasta, niin kokeillaan semmoista, että onnistuuko se. Ja samalla me säädän vähän rikkaammalle sahaa, että jospa se ei hyyty sitten siihen pölökkyyn. Kun nämä pikkuhuskissa tai on tuo ilma, miten sitä sanottaa, ilmahuuhtelu ja saattaa olla kierroksen rajoitin, niin nyt se on liian laihalla, niin se kiertää nätisti, mutta siitä loppuu sitten yny, kun painaa puuhun. Niin tehdään semmoista tänään. Juu, eli tämän näköiset on terät sillä viilaohjurilla tehtynä ja sitten sillä tulukilla tuo purupiikki. Että eihän tuo mikään latta oo. Ja taittaa ihan kauhealta näyttää. Mutta lähdetäänpä kokeilemaan niitä sliceja ja sitten terotetaan käsin tuo pohja auki. Niin joskus se tulisi parempi. No niin, eli ensimmäinen testi sillä ohjurilla viilatulla ketjulla. Pikkus on säätänyt sahaa rikkaammalle, niin tempastaa pari slicea ja lähdetään viiloamaan sitten käsin tuo terä uudestaan. Ei kyllä syö sittenkään hyvin. Lähdetäänpä kahtomaan tuonne pajalle, minkä takia tää ei syö. Tai itse asiassa katsotaan tästä tuo kuva. Niin. Joo, tosiaan. Ei tässä tarvi hirmu ammattimetsuri olla. Pystyy sanomaan, minkä takia tää ei syö tää ketju yhtään. Kahtakihan hampaan profiili. Eihän tuo perkele tuo teräseinämä, niin tuohan eteenpäin kaltava. Eihän tuommoinen voi syödä ollenkaan. Tämä on ihan kauhea. Eli viilaohjurilla niin se ottaa vaan tuosta pieltä, mutta ei tosiaankaan mä tuonne pohjaan. Joo, ei tämmönen terä tosiaan niin ei voi pura yhtään. Lähdetäänpä käsin viiloamaan. Joo, ja se on toilla otettava huomioon, että minulla ei ole sitten mitään X-kuttia, vaan nämä on näitä 12 € Tokmanni Pro Forestin ketjuja, eli ihan niin kuin lähtökohtaisesti jo mennään päin honkia tässä hommassa. Eli tämmöisellä lähettää. Käyttävä piissoo kun piirakan rasvojalla, kun tuo viilaaminen kävi aika paljon käsiin. No, lähettää joka tapauksessa sahoma. No niin, eli ennen käsiviilausta, niin tuo profiili oli semmonen niinku suora. Hampaan profiili oli tuosta kärestä tuonne pohjaan, niin suora ja jopa vähän eteenpäin viisto. Niin nyt minä otin noita vähän niinku auki noita pohjia ja sisähommia, että jokohan se nyt ruppes puremaan. Hirmuinen homma tää on, kun minulla ei oo ruuvipenkkiä, niin mun piti vaan laittaa tämmöset saatanan pultit pöytään ja
yrittää vähän perreä laittaa kiinni. Että vituttaahan tää nyhreeminen, kun ei oo kunnon vehkeitä, mutta tämmöstä tää meillä amatööreillä on, kun ei oo minkäänlaisia välineitä. Nyt lähdetään kokeilemaan, että purroko tää paremmin. Noniin, ei kai tässä voi loppusanona sanoa muuta kuin, että viilaohjurilla kun viilon vaan, niin siitä ei tule yhtään mitään. Se ottaa tuon leikkuuhampaan yläpintoon ja jättää sen profiili ihan pystyyn ja pohja jääpi täysin auki. Eli kyllä se vaan parempi on opetella se käsin viiloaminen ja et kyllä tuo hirveän paljon paremmin uppos tuohon nyt täällä toisella kiekolla, että kun sai vielä sahoa vähän säetty, että sehän tuo säätöruuvi, H-ruuvihan oli ihan persillä, että sitäkään on ollut osannut laittaa. Niin kyllä, nyt se on aika hyvä ja tästä ei voi kuin vaan parantaa ennen, niin palataan asiaan ja jatketaan sahailua. Se on moro.